Moikka kaikki musiikin ystävät! Mä oon Miisa Mei, mä oon laulaja ja lauluntekijä ja tää on mun YouTube-kanava. Tervetuloa! Mä ajattelin, että tänään mä puhuisin vähän musikaalisuudesta, koska mä saan tosi usein mun ystäviltä ja tutuilta, jotka ei koe olevansa musikaalisia, sellaisia ihailevia ja jopa ehkä välillä kadehtivia kommentteja siitä, että kuinka musikaalinen mä oon ja että kuinka he ei ole musikaalisia. Ja mä itse asiassa haluaisin vähän tässä videolla valottaa sitä, että mitä musikaalisuus oikeastaan on ja onko se oikeasti vain sellainen syntymälahjana saatu asia vai voisiko melkein jokainen meistä olla musikaalinen. Eli mitä musikaalisuus on? No varmaan kaikilla on jonkinlainen käsitys siitä, mitä musikaalisuus tarkoittaa, mutta käytännössä se tarkoittaa ihmisen kykyä esimerkiksi erotella sävelkorkeuksia toisistaan, rytmillisiä asioita ja musikaalisuutta on tosi monenlaista. Ja suurimmaksi osaksi musikaalisuus liittyy auditiiviseen strukturointikykyyn eli siihen, että miten sä pystyt erottelemaan erilaisia musiikillisia elementtejä toisistaan. Tutkimusten mukaan, niin kuin voit olettaa, niin musikaalisuus on vahvasti perinnöllistä, mutta siihen vaikuttaa myös tosi vahvasti ympäristötekijät. Eli pelkästään sillä, että sulla on ne perintötekijät kohdalla, niin sä et välttämättä ole musikaalinen, tai toisinpäin, että jos sulla ei ole suvussa mitään huippumuusikoita, niin se ei tarkoita suoraan, että sä et voisi olla musikaalinen. Vahvimmin niin kuin suvussa kulkee sävelkuurous ja absoluuttinen sävelkorva sekä musikaalinen luovuus. Mutta enimmillään 2/3 musikaalisuudesta selittyy geeniperimällä. Eli jopa niin kuin, aika iso osa siitä voi olla vain ympäristötekijöiden vaikutusta. Ja miten sitä musikaalisuutta sit voidaan tutkia, niin siihen on kehitetty monenlaisia erilaisia testejä. Niitä käytetään muun muassa monesti, jos sä haluat vaikka hakea johonkin musiikkikouluun tai johonkin tämmöiseen opiskelemaan, niin niissä monesti tehdään näitä musikaalisuustestejä. Ja tutkimuksissa on myös selvitetty sitä, että miksi musikaalisuus on perinnöllistä evolutiivisessa mielessä. Ja on selvinnyt, että sillä on ollut sellainen niin kuin elämää säilyttävä tehtävä. Eli musiikki on tosi tärkeää meille, eikä sen takia olekaan yllätys, että vaan noin 4% meistä ei ole musikaalisia. Eli tosi todennäköisesti myös sä oot musikaalinen, vaikka sä et sitä tietäisi. Loppujen lopuksi, jos sä nautit musiikin kuuntelusta, niin silloin se tarkoittaa, että sä oot musikaalinen, koska ainoastaan sellaiset ihmiset, joilla ei ole kykyä erottaa esimerkiksi sävelkorkeuksia toisistaan, niin ne ei ole musikaalisia. Älä huoli, säkin oot musikaalinen, tosi todennäköisesti. Mutta todennäköisesti sellaiset ihmiset, jotka sä mielät tosi musikaalisiksi, niin ne ei ole ainoastaan syntynyt musikaaliseen sukuun, mutta ne on myös altistuneet jo niin kuin pienestä asti jatkuvasti musiikille ja todennäköisesti myös opiskelleet sitä pienestä asti, mikä on kehittänyt näitä musiikillisia kykyjä. Myös musiikin kuuntelu on tosi tärkeää musikaalisuuden kehittymisessä. Esimerkiksi mä tiedän, että mä itse olen altistunut jo ennen syntymääni tosi paljon musiikille, koska mun omat vanhemmat on tosi musikaalisia. He on kuunnellut paljon musiikkia, he on soittanut ja laulanut, niin mä oon sillä tavoin jo ennen syntymääni altistunut tosi isolle määrälle musiikkia. Ja myös syntymän jälkeen niin meidän perheessä on aina soitettu, laulettu ja kuunneltu paljon musiikkia ja monenlaista musiikkia, klassista, rockia, poppia ja kaikkea siltä väliltä. Ja varmasti tuolla kaikella on ollut tosi suuri vaikutus siihen, että musta on tullut niin musikaalinen. Mutta yksi syy, miksi mun musikaalisuus on kehittynyt sillä tasolla, mitä se nyt on, niin on se, että mä oon aloittanut pienestä asti viulutunnit 4-vuotiaana ja soittanut pianoa jo sitä ennenkin mun oman äidin avustuksella. Mä oon aloittanut 3. luokan musiikkiluokan ja ollut musiikkiluokalla lukion loppuun asti. Sillä tavalla mä oon käyttänyt varmasti tuhansia ja tuhansia tunteja siihen, että mun musikaalisuus on kehittynyt sille tasolle, mitä se on nyt. Ja siis mä oon koko tämän ajan myös harrastanut omalla ajalla musiikkia tosi paljon, joten sitä on ihan mahdotonta laskea, miten paljon aikaa siihen on mun elämässä kulunut. Lentokone. No niin,
Mitä mun piti sanoa? Mutta mä näkisin, että musikaalisuus on ihan samalla tavalla kuin vaikka miten susta voi tulla vaikka huippujalkapalloilija, niin sun pitää käyttää siihen vaan ihan super paljon aikaa, että sä treenaat ja treenaat ja treenaat. Varmastikin myös jalkapalloilussa on tärkeää, että tietynlaiset piirteet tullut geeniperimässä siihen. Mä en usko, että kenestäkään voi tulla huippujalkapalloilija, jos ei käytä siihen tuhansia ja tuhansia tunteja. Pointti on se, että sä oot todennäköisesti musikaalinen ja sä voit kehittää sun musikaalisuutta. Vaikka sä olisit jo aikuinen, niin sä voit treenata ja sä voit tulla siinä paremmaksi. Huippumuusikot, niin niillä on ihan mieletön määrä sitä harjoitusta, altistusta musiikille ylipäätään takana. Mutta niin kuin tossakin tutkimuksessa, mitä mä luin, niin siinä sanottiin, että esimerkiksi absoluuttinen sävelkorva on tosi perinnöllistä. Niin mua kiinnostaa, että pystyisinkö mä harjoittamaan mun korvaa sillä tavalla, että mulle tulisi absoluuttinen sävelkorva, koska mulla ei oo. Mulla on tosi tarkka sävelkorva, tietääkseni hyvä relatiivinen sävelkorva, mikä tarkoittaa sitä, että mä pystyn tunnistamaan säveliä, jos mä tiedän yhden sävelen paikan, niin mä pystyn tunnistamaan, mutta absoluuttinen sävelkorva tarkoittaa taas sitä, että jos joku soittaa ihan random sävelen jossain, niin sä pystyt heti sanomaan, mikä sävel se on. Ja sitä mä en pysty tekemään. Silloin, kun mä soitin viulua, niin mä pystyin kyllä niin kuin aika tarkasti tunnistamaan esimerkiksi, että missä on A-sävel, koska A on se, millä viulu viritetään. Nykyään mulla ei ole todellakaan niin tarkka sävelkorva kuin silloin, kun mä soitin viulua. Joten mä haluaisin testata, että pystynkö mä treenaamaan sitä. Mä tiedän myös, että todennäköisesti mun heikkous musikaalisuudessa on rytmi. Mutta sen sijaan mun veli esimerkiksi on ammattirumpali, joten mä en usko, että sekään on niinku vaan pelkkää perinnöllisyyttä. Eli hän on treenannut sitä ihan pienestä asti, joten hänellä on sen takia varmasti kehittynyt parempi rytmitaju kuin mulle. Joten mä luulen, että sitäkin mä pystyisin treenaamaan, mutta täytyy katsoa. Mä ajattelin, että seuraavassa videossa mä teen jonkun musikaalisuustestin ja katsotaan, että minkälaisen tuloksen mä saan. Ja seuraava video tulee ensi viikon perjantaina. Pysykää kanavalla, laittakaa subscribe, niin saatte ilmoituksen sitten tosta uudesta videosta ja ei mene ohi. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin paina like ja kiva kun katsoit videon. Nähdään ensi viikolla. Moikka!